No, olipa tuota tietämättä onni, että eilen kun tulin tuossa junalla, VR kerran mainitsit, niin katsoin oma esityksen, minkä tein viime viikolla, ja sitten totesin, että tähän aikaan kello 15 iltapäivällä keskiviikkona, niin tappotylsä esitys, että tein illalla ihan uusiksi, ja en tiedä, onko tämä nyt yhtään parempi, mutta toivottavasti. Kivat värit ainakin. Ne on Savonia ihan viralliset värit, että me ollaan tuommoisille kesäviikon Savoniasta kehittämispäällikkö. Kysymys oli se, että miten meillä menee. No meillä menee helkkari hyvin, eli prosessimittareilla ollaan Suomen kärkeä sekä opintojen etenemisessä 55 OP, että nyt se tavoiteajan tutkinnoissa ollaan Suomen ykkösiä, eli 75 rapiat valmistuu ajoissa, ja rahoitusmallihan sanoo, että silloin prosessi on kunnossa ja prosessimittarit toimii. Miten se korreloi sitten laatuun, niin sitä voi jokainen päissään miettiä. Laadunhallinnan vastuuden selkeyttäminen ja jalkauttaminen on ollut meillä isona teemana, ja yksi sellainen selkeytys oli se, että meidän laatupäällikkö lähti toisiin tehtäviin juuri tuossa ennen toisen kierroksen auditointia, eikä uutta ole tullut tilalle. Ja ensi vuonna lähtee myös laaturyhmä samoille laduille, ja siinä ennen myös sitten toisen kierroksen auditointia lähti sellainen 890 EFQM-mukaista prosessia, kuvausta ja prosessikansiota ja prosessiomistajuutta, ja jos vaikka mitään jäljellä jäi 3 prosessia. Ja tehdä näin niin kuin ennen auditointia, niin se on keskimäärin hullua, mutta jälkeenpäin ajatellen niin oli hyvä ratkaisu, ja uskoisin, että olemme keskimäärin onnellisempia ja iloisia, mutta ei se tarkoita sitä, etteikö meillä olisi prosesseja, etteikö me kuvattaisi niitä, mutta mietitään aina sitä tarkoituksenmukaisesti, että missä tarvitaan prosessikuvaus, missä riittää toimintaohje tai joku muu. Ja samalla lailla sitten että se, että ei ole laatupäällikkö, ei se ole itse tarkoitus tai laaturyhmää, mutta se, että nämä laatuvastuut on jalkautettu, niin kuin tuossa aikaisemminkin oli yhtenä esimerkkinä, mutta sanoisin meillä kohtuullisen hyvin toiminnallisen ryhmille, jotka sitten näkyy tulossopimuksessa ja tiimisopimuksessa, jotka tehdään läpi taloja, jokainen sydänverellään kautta kuulakärkikynällä myös tiimisopimuksen sitten allekirjoittaa. Savonessa laatu on arjen teko, ja tämä on meidän slogani. Tämä oli meidän tuossa auditoinnissa myös sloganina, ja uskoisin, että pystymme siihen myös vastaamaan, eikä pelkästään niin, että se on vaan slogani. Samassa kun toi laatupäälliköt ja prosessit ja muut lähti, niin yksi henkilö sanottiin irti, se oli joku. Meillä keskeinen huonon laadun tuotte oli joku, että joku jätti jotain tekemättä, ja jos jotain oli jossain rempalaa, niin se oli jonkun vika. Ja yhteisellä päätöksellä joku sai kenkää, ja sillä päätöksellä niin on laatua parannettu merkittävästi. Eli jokainen on vastuussa omista tekemisistä, lähtökohtaisesti jokainen ryhmä, jokainen tiimi, ja sitä kautta me uskotaan, että se tuo meidän slogani myös konkretisoituu. Et toiminnan laatu määritellään viime kädessä aina niissä ainutkertaisissa asiakastapahtumissa, ja on se sitten opiskelija-asiakas tai korkeakouluyhteisön jäsen, niin joka tapauksessa niin ne on niitä keskeisiä laadun ilmenemispaikkoja. Hyvin lyhyesti kerron yhdestä keisistä, mikä minua eniten on voimaannuttanut itseäni tässä viimeisen vuoden aikana laatutyössä, ja se kulkee nimellä tutkinto-ohjelmien observointi, joka on keskimäärin yhtä huono nimi kuin APC-asemilla, mutta siinä kävi samalla lailla. Eli joku heitti, että no tehdään nyt tämmöinen näin, tai koulutuksen ryhmässä päätettiin, että tämä on se, mitä me halutaan tehdä. Ja tuo nimi jäi elämään, mikä nyt on ihan hirveä, mutta se on tietysti ihan hyvä vitsikin tuolta, koska se niin mielenkiintoisen byrokraattinen ilmaisu on asiasta. Mistä siinä oli kyse? Niin siinä oli kyse siitä, että me tunnistetaan se, että meidän opetussuunnitelmat on hyvin, näyttää hyvältä ja ne on fiksuja, ne on ihan loistavia opetussuunnitelmia, mutta ei ole niin hyvää opetussuunnitelmaa, mitä ei siellä käytännössä voida tyriä, ja me haluttiin sinne käytäntöön päästä kiinni ja siihen asiakaskohtaamiseen. Ja kun me kerätään laatujärjestelmän mukaisesti palautetta toki opintojaksoista, mutta kun opiskelijan kannalta hänellä on 4-5 opintojaksoa siinä rinnakkain, niin me haluttiin nähdä myös se kokonaisuus ja nimenomaan opiskelijan näkökulmasta, että miltä se näyttää. Valittiin 11 tutkinto-ohjelmaa lukukauden aikana, 5 syksyllä, 6 keväällä, 5 observoijaa, minä siellä mukana tuona ykkösenä, eli olin kaikissa 11 observoinnissa mukana, ja sitten meillä oli tämmöinen 2+2 malli, eli 3 observoivaa per tutkinto-ohjelma, ja kun meillä on 2 koulutusvastuualuetta, niin kummaltakin koulutusvastuualueelta tuli 1 laatutoiminnassa meritoitunut henkilö, ja sen jälkeen sitten ristiinpölytys niin, että koulutusvastuualueiden koulutusvastuusuunnittelijat hyppäsivät sinne toiselle koulutusvastuualueelle tutkiskelemaan, että miltä se maailma siellä näyttää. Sote-puolen henkilötekniikkaa ja toisinpäin. Fokus tosiaan kokonaisuudessa, ja prosessi meni sillä lailla, että tutustuttiin ryhmänä esti opetussuunnitelmiin, toteutussuunnitelmiin, lukujärjestyksiin. Meidät pyydettiin laittamaan niiden opintojaksojen Moodle-kursseille opiskelijan roolissa, ja itselläni muun muassa oli 50 Moodle-kurssia,
Ja täytyy sanoa, että oli muuten avartava kokemus. Suosittelen hyvin lämpöisesti. Kyllä nimittäin maailmankuva muuttuu ihan toisen näköiseksi. Ja opiskelijaryhmän haastattelu. Ja sen jälkeen sitten tehtiin raportti, nostettiin vahvuudet kehittämiskohteet, palautetilaisuus tutkinto-ohjelman vastuuhenkilölle, jossa käytiin sitten läpi koko prosessi, minkälaisia havaintoja oltiin tehty. Ja yhteenveto sitten koko tuosta observoinnista. Kokemuksia. Lähtökohta oli se, että itselläkin oli pikkusen pelonsekaiset tunteet, että jaaha, että mitäs tässä tapahtuu. Mitäs tässä tapahtuu, että nyt ollaan heikoilla vesillä, eli nyt mennään kopasemaan semmoista vaarallista aluetta, kun mennään sinne opettajan autonomian iholle ja sinne asioihin, mihinkä ei perinteisesti saa koskea. Se, mitä tapahtuu luokkahuoneessa, jää luokkahuoneeseen ajatuksenomaisesti. Ja pelättiin sitä, että se on semmoinen tabu, että siihen ei sovi lähteä tyrkkimään. Pelättiin sitä, että nyt pitsi vielä, kun mennään opiskelijoita haastattelemaan, niin nyt tulee kuraa sitten ihan täyslaidallinen ja mitenköhän tässä käy. Ja pelättiin sitä, että eihän, jos tämmöinen ulkopuoliset arvioijat lähtee sinne, niin ei siitä niin kuin, meille ei semmoista uskottavuutta ole, että me voidaan jotain järkevää tuottaa. Korkeintaan ne leimataan pesservissereiksi. Jos itseäni ajattelen, niin se repertuaari 11 tutkinto-ohjelmaa, niin siellä oli muun muassa tietotekniikkaa, rakennustekniikkaa, englanninkielistä liiketaloutta, restonomikoulutus, tanssiopettaja, akrologi, kätilö, sairaanhoitaja, monimuoto, röntgenhoitaja. En koskaan ole niin paljon ymmärtänyt meidän talon mahtavasta toiminnasta kuin sen kiekan jälkeen. Ja ihan rehellisesti voin näin sanoa, koska silloin pääsin niin kuin aivan eri tasolle. Niin kuin sanoin, opetussuunnitelmasta asia näyttää joltain, ja sitten kun mennään sinne käytäntöön ja laitetaan ne opiskelijalasit päähän, niin se näyttää ihan joltain toiselta. No ei nyt ehkä ihan joltain toiselta, mutta sanoin, että tulokulma asia on erilainen. No mitäs meidän kävi? Opiskelijan suhtautuminen ja palaute oli erittäin rakentava. Aivan loistavia keskusteluja ja ihan mahtavia juttuja. Ja ohjeistus oli se, että sinne ei valita niitä parhaita opiskelijoita, vaan ihan tämmöinen hyvä otos niistä opiskelijoista. Opiskelijat itse sai myös sen valinnan tehdä. En tiedä, onnistuttiinko siinä, varmaan joissain onnistuttiin, mutta ihan loistavia kokemuksia. Tuli rapaa, tuli kritiikkiä, tuli rakentavaa palautetta, mutta myös positiivista palautetta, mitä sitten kerättiin noihin havaintoihin. Opettajien palaute yllätykseksi ja positiivisesti semmoinen oli todella rohkaisevaa. Ja erikseen vielä eräästä tekniikan tutkinto-ohjelmasta soitettiin perään, että no nyt oltiin asian ytimessä, että just tämmöistä he on tarvinnut, eikä mitään semmoista niin kuin ylhäältä tulevaa ohjausta, vaan nyt oltiin niin kuin asian ytimessä sen palautekeskustelun jälkeen. Ja observoijan näkökulma oma ja myös nuo, jotka oli mukana tuossa, niin voi sanoa, että erittäin avartava kokemus, ja niin kuin tuossa totesin, niin päästiin erilaiselle konkretian tasolle ja ymmärrys siitä, että miten ne meidän prosessit siellä käytännössä toimii siellä asiakasrajapinnassa, niin kasvoi valtavasti. Meidän asiakaslupaus, mikä meidän pedagogisen strategian on kirjoitettu, on se, että jokainen oppimistapahtuma on perusteltu sen niin osaamistavoitteiden kannalta. Ja se on valtavan kova lupaus, mutta se tarkoittaa sitä, että joka kerta, kun on tämmöinen tapahtuma, että täällä on opettaja paikalla ja opiskelijat läsnä, niin sitä on suunniteltu ja perusteltu niin, että se kokemusta jälkeen on se, että tässä oli jotain järkeä ja tämä tuotti jotain hyvää. Ja niin yksinkertaisesti, kun se kuulostaa, niin miettikääpä siellä omissa organisaatioissanne, että kuinka helppo se on toteuttaa. Ei me nyt siinä vielä olla, mutta sitä kohden. Työ jatkuu ja taivas on rajana, eli eräs tunnettu laatuajattelija on näin sanonut. Ehkä tunnistatte. Kiitoksia. Menikö 10 minuuttia? Kukas olikaan opponoija? No niin, Sampikistä. Ota se tuo. Joo. Vasta. No niin, nyt täytyy palautettakin sitten lyhentää, eli kysymyksiä, kiinnostuksen kohteita. Mutta totta kai tuosta nyt voit itse katsella ja voin lähettää tämän sulle sitten tämän esityksen, mutta siinä on ihan vaan kiteytettynä, että hyvin olet tuohon lyhyen kuvauksenkin saanut
määriteltyä sen, että tämä tuntuu olevan hyvin hallinnassa nämä keskeiset asiat tästä laadun hallinnasta ja toiminnan ohjauksesta. Ja vielä tuossa sitten yksityiskohtaisemminkin tuota kuvausta, mitä en nyt rupea lukemaan, mutta tässä yhteydessä tekisi mieli melkein sanoa, että hyvinpä teilläkin se iso 9001 on näköjään hallussa. Eli ihan samoja elementtejä, niin kuin huomaatte, niin on mikä tahansa laatujärjestelmä on, niin onko siellä taustalla joku standardi vai ei. Ja muun muassa toi oli mielenkiintoinen, toi riskien hallinta ja sisäinen valvonta, että teillä niin kuin paremmin jopa kirjattuna se kuin meillä ehkä tällä hetkellä, vaikka tuossa vakuuttelin, että olemme pyrkineet ottamaan hommaa haltuun, niin teillä toi toimintaympäristön riskien hallinta näyttäisi olevan toiminnassa jo huomioitu. Ja palautetiedon kerääminen niin hienosti hoidettu. Erityisesti kiinnostusta mulle jäi herättivät tuommoiset asiat, kun teillä on toi toiminnanohjaus- ja laadunhallintajärjestelmä, se yhteinen sähköinen ympäristö, niin olette maininnut, että se on siellä henkilöstö intranet Santrassa. Ja sitten mä kattelin tuolta teidän nettisivuiltanne, ja siellä on tosi hyvä ja läpinäkyvä kuvaus koko laatujärjestelmästä ja toiminnanohjauksesta, mutta jos ihan pikkasen vielä avaat, että mitä siellä henkilöstö intranetissa sitten on, että miten se täydentää tätä järjestelmää, mitä se vielä sisältää, eli mitä toi kohta tarkoittaa tuossa, että laadunhallinta konkretisoituu Santrassa yhdenmukaisena dokumentaationa ja siitä johdettuina menettelyinä? Joo, se tietysti siinä samassa yhteydessä, kun kuvasin tuossa, että mitä prosesseja laitettiin Roviolle, niin samalle Roviolle lähti kyllä tuo laatukäsikirja, eli meillä ei sellaista dokumenttia löydy kuin laatukäsikirja. Ja taas kerran, se ei ole mikään niin kuin valinta, että laatukäsikirja olisi huono asia, mutta se nyt vaan niin kuin käytännössä tuntui, että samalla kun me prosessikuvauksessa tietyllä lailla annettiin itsellemme vähän niin kuin enemmän hengitystilaa, niin meillä muotoutui tuo ohjeisto myös, mitkä tietysti ohjaa toimintaa. Totta kai meillä on esimerkiksi opetussuunnitelmatyöstä, meillä on tarkat ohjeet, meillä on tarkat rakenteet, minkälainen opetussuunnitelma pitää olla Savoniassa, ja mitkä on niitä yhteisiä elementtejä, missä se yhteinen loppuu, ja missä sitten lähtee se tutkinto-ohjelmakohtainen raja. Esimerkiksi YMK-tutkinto-ohjelmilla, mitä meillä on 17, on opetussuunnitelman rakenne kaikissa samanlainen, ja tämän tyyppisen meillä on. Meillä on toteutussuunnitelmista yhteinen vararehtorin päätös, mitä opintojakson toteutussuunnitelma pitää sisällään. Ja niin kuin tämän tyyppinen on se dokumentaatio prosesseihin liittyen. Mainitsin tuossa, että meillä on kolme prosessia. Meillä on koulutus, TKI-toiminta ja liiketoiminta. No taas sitten voidaan Kupposen ääressä illalla mietiskellä, että onko ne oikeasti prosesseja, mutta näin me niitä nyt nimitetään joka tapauksessa. Ja näihin liittyen sitten se tarpeellinen ohjeistus löytyy tuolta meidän toiminnanohjauksesta. Tai sisäisestä intrasta. Toiminnanohjauksen kannalta oikeastaan se keskeinen juttu on meillä se, että kun meillä on strategia jalkautetaan toiminta- ja taloussuunnitelmaksi, joka tehdään 2 vuoden välein. Toiminta- ja taloussuunnitelma AMK-tasolla tiputetaan tulossopimuksiin, joita tehdään molemmille koulutusvastuualueille, korkeakoulupalveluille ja hallintopalveluille. Siellä on laadulliset tavoitteet, mittaritavoitteet, ja ne tiputetaan sitten tiimisopimuksia. Niin kuin sanoin, meillä on tiimiorganisaatio, kaikki kuuluu tiimiin. Ja jokaisessa tiimisopimuksessa otetaan kantaa, ja se sama pyöräytetään sitten ylöspäin raportoinnin kautta niin sitten tiimitasolta sinne AMK-tasolle. Ja miksi on 2-vuotinen? Me todettiin, että vuosi on meidän maailmassa liian lyhyt rytmi, että jos me vuoden rytmissä mennään ja me kvartaaleittain tai puolivuosittain raportoidaan, niin me ei mitään muuta ehditä kuin raportoida, ja me ei pystytä sitä tietoa kunnolla kasaamaan eikä hyödyntämään, ja sen takia tämä 2 vuoden rytmi tuntuu koulutusorganisaatiossa paljon luontevammalta. Okei. Tuossa varmaan tuli nyt oikeastaan vastausta jo tähän, kun teillä olitte maininnut raportissa myöskin, että johtamisjärjestelmä toimii samalla laadunvarmistusjärjestelmän osana, niin kerroit jo tämän kokonaisuuden toiminnanohjaus, laatujärjestelmä, johtamisjärjestelmä. Toi oli mielenkiintoinen tämä Great Place to Work-konsepti. Jos ihan lyhyesti voit kertoa jotain esimerkkejä siitä toteutuksesta. No se on oikeastaan se, mikä liittyy nyt tässä tähän niin kuin hyvinvoivaan korkeakouluun. Me nyt otettiin se jo ennen kuin tiedettiin, että tämä hyvinvoiva korkeakoulu tulee olemaan sekä niin kuin tämän kolmannen auditointikierroksen että sitten OKM:nkin teemana. Hassu yhteensattuma on se, että meidän visio on ollut Suomen vaikuttavin ammattikorkeakoulu, ja sekin tämä vaikuttavuus nousi vasta sen jälkeen aika voimakkaasti valtakunnan tasolle. En tiedä, mitä tässä uskaltaa vielä ennustaa, mutta,
Mutta anyway, niin tämä Great Place to Work, niin se on viitekehys, joka tiedän, että muutamalla muullakin ammattikorkeakoulu oman toiminnan kehittämisessä. Ja se on tämmöinen niin kuin tietysti konsulttituote, ja siitä voidaan keskustella, onko se hyvä vai huono, mutta se on tietynlaista standardoitu, ja se on tämmöinen systemaattinen henkilöstön, nimenomaan henkilöstön johtamisen kehittämisen formaatti, niin kuin varmasti hyvin tunnette, ja meillä on se strategisena valintana otettu mukaan. Ei me haaveilla, että me voitetaan se kisa, mutta se, että me halutaan niin kuin sitä kautta saada semmoisia tunnistettuja työkaluja meidän toiminnan kehittämiseen, ja se tuntuu ihan toimivalta. Joo, ja tuossa opintojaksokohtaisesta palautteesta teillä on tämä lukukausipalaute otettu tilalle, ja kuvasitkin, että se olisi niin kuin riittävä ja se olisi hyvä, ja strategiassa teillä on jatkuvan parantamisen periaatteena kuvattu, että nopeastikin muutoksia pystytte tekemään, mutta siinä tarkoitetaan varmaan tämmöisiä suurempia, laajempia linjauksia, että tämä on niin kuin eri asia tämä opintojaksopalaute, mutta toi on siis ollut niin kuin toimiva tuo lukukausipalaute teidän mielestä. Joo, siis kyllä meillä edelleen opintojaksosta voi antaa palautetta ihan samalla lailla kuin aikaisemminkin, mutta meillä on sama ongelma kuin kaikilla muillakin, että jos ei sitä erikseen pakoteta tai erikseen niin kuin systematisoida keräämistä, niin opiskelijat ei hirvittävän laajasti palautetta anna. Silloin kun joku on ihan päin honkia, niin silloin sitä palautetta tulee, mutta niin kuin tämmöisen normaalin kehittämisen kannalta se on aika haastavaa. Mutta edelleen niin kun me nähdään, että me enemmän suunnitellaan koulutusta kokonaisuuksina, niin kuin varmaan kaikki muutkin, ja se niin kuin opintojakson merkitys siinä suhteessa on vähän erilainen. Et enemmänkin halutaan niin kuin nähdä se kokonaisuus, mikä opiskelijalla on vaikkapa lukukauden aikana, ja sen takia meillä on tämä lukukausipalautemenettely otettu käyttöön, ja me kerätään lukukausien lopussa lukukausipalautteet ryhmittäin, ja opiskelijat vastaa niihin paljon niin kuin paremmin, koska se on tietyllä lailla isompi, mielekkäämpi kokonaisuus. Ja sitten opiskelijaryhmän kanssa käydään palautekeskustelu sen palautteen perusteella, että tämä on se prosessi. Joo, ja tuosta todella itse kerroit jo tuosta observoinnista, ja toiseksi nostaisin tuo Digisavonian kehitysprojektin, että kuulostivat todella vaikuttavilta, hienoilta menettelyiltä. Mutta tämä olisi vielä yksi asia, kun herätti oikein mielenkiintoa, niin tämä keskeiset tunnusluvut raportoidaan päivittäin henkilökunnan intranetin avulla. Eli toimintakuvaavan ajantasaisen datan saattaminen koko organisaation käyttöön. Millä te tämän teette? Meillä on muutama hyvä ihminen, joka hallitsee tietokantoja. Aivan. Se on se, että meillä on siis käytännössä, meillä on intran sivulla, kun avaa, niin meillä on joka päivä näkyy tietyt keskeiset mittarit. Paljonko on avoimen pisteitä, paljonko on valmistuneita, paljonko on eronneita, tämän tyyppiset, ja sen jälkeen sitten siellä taustalla meillä pääsee niin kuin koko henkilöstö ajantasaisen mittaritietoon, mistä näkee, että mitenkä 5-5 etenee, tosiaan näitä avoimen pisteitä, opiskeluprosesseja ja muita kuvaavia keskeisiä mittareita, niin meillä on se aika hyvin hallinnassa se data, niin meillä on pystytty sitä hyödyntämään niin. Onko teillä joku määrätty ohjelma, QPR, jonka käytössä siinä, osaatko avata? No, meillä on semmoinen oma tietovarastoratkaisu siinä, ei pääs nyt mennä tähän sen kummemmin, mutta me niin kuin opiskelijahallintojärjestelmä ja projektihallinnan ja muut tiedot kerätään tietovarastoon, ja sen jälkeen meillä on niin kuin ihmisiä, jotka osaa niitä tietokantoja myllätä ja yhdistää, ja ihan raportointityökaluilla saadaan sieltä sitten statiikkaa pihalle. Aivan mahtavaa. Sitten kun nämä henkilöt on vuokrattavissa, niin voit lähettää viestiä siinä tapauksessa. Tuossa sitten vaan ei tarvitse näihin mitenkään vastata. Nämä on mielenkiintoisia avauksia, mitä heititte sinne, että miten vaikuttavuutta tarkastellaan ja miten tätä tulisi kehittämään, tätä laatujärjestelmien arviointiakin, että millaista uutta tietoa korkeakoulu pystyy tuottamaan ja millaista osaamista pystyy tuottamaan. Nämä on hienoja, mutta todella niiden todentaminen ja mittaaminen varmaan on sellainen haaste, että karvilta löytyy ne sieltä sitten ratkaisuja tai ainakin niin kuin kehittämisideaa. Ja myöskin tämä, että millaisia uusia ratkaisuja syntyy korkeakoulun vaikutuksesta, niin se olisi hienoa, kun tähän tosiaan löytyisikin esimerkkejä. Ja myöskin, että millaisessa vuorovaikutuksessa korkeakoulun ympäröivän yhteiskunnan kanssa, niin todellakin hienoja asioita. Ja sitten tämä oli mielenkiintoinen lopetus teillä vielä, että tarkoittaisi osittain siirtymistä nykyisestä deduktiivisesta laatukäsityksestä lähemmäs induktiivista lähestymistapaa aivan varmasti, mutta onko tähän nyt vielä viimeiseksi joku lyhyt konkreettinen heitto? Miten? No ehkä tuo esimerkki, minkä mä tuossa otin, niin voisi olla niin kuin tähän suuntaan, eli nimenomaan, että lähdetäänkö ylhäältä alas vai alhaalta ylös, ja tietysti perinteisesti me ollaan aika paljon, katsotaan laadun johtamista nimenomaan johtamisen näkökulmasta, ja silloin se kysymys on, että kuka sitä laatua nyt sitten johtaa, että johtaako se rehtori vai johtaako se opettaja vai johtaakohan ne molemmat, että ehkä se on semmoinen pohdittava asia.
Joo, erittäin symmetrinen ja mielenkiintoinen esitys. Kiitoksia. Kiitos. Niin.